Tällä kertaa Niksinurkka-ohjelmassa Reijo Tampio tekee aurinkokellon. Eli suomalaiset välttämättä sanaa se korkeudessa nyt viimeiseksi ja Masaliin Hakanen ja Anja Skemakliin tosiaan ja Kari Pärkkistiellä kilpailua. No niin, tänään me tehdään sitten aurinkokello. Näin nyt kun alkaa jo syksy tulee ja vielä on muutama hetki, että aurinko näkyy, niin on hyvä olla kello, että tietää missä mennään. Kellotaapelin taustaa varten tarvitaan pari puuta. Mulla on tässä tämmöiset 2 lankunpätkää ja mä oon jo valmiiksi viime viikolla saanut nää aluttavan muotoon. Ne on oltava tämmöisen mittaisia tai ihan niin sen mittaisia kun haluaa, että se kello on. Mä tykkään aina valmistella puut, että ne kestää kulutusta. Nyt mä vähän valmistelen noita klabeja, sitä että mä lyön niihin pari kertaa moukarin, sen jälkeen laitan päälle kyllästysaineet. Nonskisti vaan. Tässä mulla on tätä kyllästysainetta. Ja sitä mä suhaltan tähän näin, tässä näin. Ronskisti vaan. Jotta aurinkokello olisi kiva katella jälkeenpäinkin, kannattaa tässä vaiheessa ottaa turhat särmät pois. Ja se kun laika laittaa, niin kannattaa olla varovainen. Muuten tulee pian haaveria. No seuraavaksi mä sitten liitän nämä klapit toisiinsa. Eli pistän lankut tähän kiinnensä ja sen jälkeen naula vaan tosta läpi. Seuraavaksi mä otan turnalla noin reunat pois. Pyöreempi on mukavempi kädessä. Jos klapit on hieman epätasas, niin sen me saadaan sahalla pois. Ja ronskisti vaan. Sitten ei tarvita enää kuin viisari. No sitten, että lapsetkin näkee mitä se kello näyttää, tarvitaan numerotaulu. Tässä tää kellotaulu nyt sitten on. Ei muuta kuin aurinkoista kesää. Reijo Tampion aurinkokelloon tarvitaan